thing. Oh, I like the action. Nice. Abisaari kantas. No joo, no, nyt on ihan niin. Sun pitäis vetää toi RVR. Eiku oot sä vetän sen? Oh, mä vetän se jo kauan ennen sinua. Mä en muista katsos. Ei kestä enää haikut. Oikeesti, mä kuulin kaikista helpoimpiin kohtiin tässä kentässä. Viprin. Rustam. Ihmettä, mä vedin läpi! Mitä? Lukitit sä sen oikeesti 49:stä? 49-100! Mitä? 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 Oh, mitä? What? Mitä? Yes! Tompautta suolaa. Ei vitsi, mä olen jo. Mitä? Just tällä. Mä en pysty kirjoittamaan. Nice! Kyllä, kyllä, kyllä! Oh yes, kyllä! No, eikä siinä lasketaan sitten attemptit. 839 plus... ...4226. Mikä oli tuo fluke? No way!